Tästä jaksosta on varmaan vähän vaikea puhua spoilaamatta sitä, joten lyhyesti. Jakso oli todella viihdyttävä, toiminnantäytteinen, visuaalisesti miellyttävä ja jatkoi sarjan maailman laajentamista. Joten jos jakso on vielä näkemättä, nyt tämä video pauselle ja Disney Plus päälle. Okei? Lopulla videolla spoilereita The Mandalorian osalle 13 The Jedille. See what's out there. False alarm. Ahsoka Tano! Bo-Katan sent me. We need to talk. I hope it's about him. Aiemmat huhut paljastuivat todeksi ja animaatiosarjoista tutun Ahsoka Tanon roolissa nähtiin Rosario Dawson. Dawson oli pitkään Star Wars-fanien ensimmäinen toive kyseistä hahmoa esittämään ja myös todella rakastettu näyttelijä, joten en ihmettele valintaa ollenkaan. Itsekin pidin hänestä kovasti esimerkiksi Netflixin Daredevil ja Luke Cage-sarjoissa. Mutta ennen kuin mennään syvemmälle itse jaksoon, pitää mun huomioida vähän ikävämpi asia. Viime vuonna Dawsonin perheen entinen työntekijä nosti syytteen pahoinpitelystä ja transfobisesta syrjinnästä Dawsonia ja hänen perhettään vastaan. Sanomatta selvää, että nämä on erittäin vakavia syytöksiä ja mun on niitä vaikea olla huomioimatta. Sittemmin ymmärtääkseni kyseinen mies on suurimman osan näistä syytteistä vetänyt pois. Mä en henkilökohtaisesti ole erityisen luottavainen Yhdysvaltojen oikeuslaitokseen, mutta faktahan on, että mä en voi tietää mitä oikeasti tapahtui. Periaatteessa mä totta kai uskon uhreja ja olen transfobiaa vastaan. Jos paljastuu, että nämä syytökset oli oikeutettuja tai niitä alkaa tulla lisää Dawsonia kohtaan, niin ehdottomasti mun mielestä Disney pitäisi erottaa Dawson ja palkata joku muu tähän rooliin. Transoikeudet on ihmisoikeuksia, transnaiset naisia, transmiehet miehiä ja muunsukupuoliset muunsukupuolisia. Okei, nyt kun tämä asia on huomioitu, voin keskittyä itse jakson sisältöön. Dawsonia koskevat kommentit lopulla videolla siis koskee vain hänen työtään tässä jaksossa, eikä häntä ihmisenä, ellen toisin mainitse. Tuttuun tapaan nopeasti kerron jakson juonen, jos joku ei sitä kuitenkaan vielä kattonut. Din Djarin ja Vauva Yoda saapuvat Corvus-planeetalle löytääkseen Jedi-ritari Ahsoka Tanon. Samaan aikaan planeetalla olevan kaupungin johtaja Morgan Elsbeth pitää paikallisia panttivankeinaan ja käy sotaa Ahsokaa vastaan. Din Djarinin pyytäessä Ahsokaa kouluttamaan Vauva Yodaa voimankäytössä Jedi on aluksi hyvin pidättyväinen. Mutta kenties Din Djarin ja Ahsoka pääsevät yhteisymmärrykseen, mikäli Din auttaa voittamaan Morgan Elsbethin. Suoraan sanottuna tämä jakso sai mut riemastumaan heti sen avauskohtauksella. Olen vasta tutustunut Clone Wars-animaatiosarjaan ja tykästynyt Ahsoka Tanon hahmoon, joten kun tässä jaksossa heti nähdään hänet toiminnassa mukana, myönnän reagoini ääneen innostuksesta. Sarjan meikkaus ja puvustusvastaavat ovat tehneet hänestä juuri oikean näköisen. Hänen päänsä lonkerojuttu näyttää juuri oikean kokoiselta ja sopusuhtaiselta näyttelijän päähän verrattuna. Se myös oli materiaaliltaan jotain, mikä sai sen heti tuntumaan uskottavalta Star Wars-maailman alienilta. Totta kai tämä ei yksin riittäisi mihinkään, vaan Rosario Dawsonin roolisuoritus on se, mikä viimeistelee homman. Hän tuo Ahsokalle rauhallisuutta ja mietteliäisyyttä. Tiedämme hänen olleen taistelussa mukana jo lapsesta asti, ja Dawson tuo esiin tämän kokemuksen tunteen läsnäolollaan. Mutta vastapainona hän toimii myös uskottavana toimintatähtenä jakson sitä vaatiessa. Hänellä on se tietty pilke silmäkulmassa, joka kertoo katsojallekin, että kyllä, nyt on jotain supersiistiä meneillään. Ja voin sanoa, että jakson toiminta on aivan riemastuttavaa. The Mandalorian on pärjännyt loistavasti ilman Star Warsin ikonisia valosapelitaisteluita ja tulee pärjäämään tulevaisuudessakin. Mutta Jeesus Kristus, onhan se nyt aivan mahtavaa nähdä kahta valkoista miekkaa kantava Ahsoka täydessä toiminnassa. Jakso kääntää aiemmin vain animaatiossa nähdyn Ahsokan taistelutyylin loistavasti live-action puolelle. Toiminnassa on nopeutta ja lennokkuutta, kuten aina hänen taisteluissaan, mutta myös painoa, joka pitää taistelun maanpinnalla. Miekkailu muistuttaa enemmän uusien Star Wars-elokuvien tunteikasta painia kuin esiosien ylikoreograafista tanssia. Iskut tuntuvat voimakkailta ja näkyvät selvästi. Yksi suosikkiasioitani, mitä Star Wars-elokuvat ovat tehneet jo Disney-aikana, on myös animaatiosarjoista tuttu valosapelien käyttäminen valonlähteenä. Ahsokan miekat korostuvat upealla tavalla synkässä ympäristössä valkoisella hohdollaan. Jakso käyttää niitä erityisesti alussa hyväkseen kohtauksessa, jossa Ahsoka katoaa sumuun sulkemalla valosapelinsa. Tämä tuo toimintaan sellaista Batman-tyylistä jännitystä maalaten kuvan pimeässä väijyvästä saalistajasta. Mutta heikompana puolena pitää sanoa, että jakson valaistus kärsi muuten paikoitellen. Kaikki tarpeellinen kyllä näkyi, mutta väripaletti oli turhan harmahtava vahvojen kontrastien sijaan.
Monet otokset, jotka olisivat muuten voineet näyttää uskomattoman kauniilta, eivät päässeet täysiin oikeuksiinsa. Symbolisesti tämä synkkä ja harmaa kuvaus kuitenkin sopii kaupungille, jota hallitsee julma diktaattori. Varsin kuvaavaa oli, kun näimme sisälle Morgan Elsbethin kartanon sisäpihalle, jossa oli huomattavasti nätimpää, vettä ja vihreitä kasveja. Se toimi myös loistavana paikkana Asokan ja Elsbethin kaksintaistelulle, jossa on kunnon samurai-elokuvan fiilistä. Asoka totta kai vie paljon huomiota jaksossa, oli hän sitten entuudestaan tuttu animaatiosta tai kokonaan uusi vain tämän sarjan seuraajille. Mutta Din Djarin ja Vaojonan matka ei ole ollenkaan unohtunut. Vaojonan ja Asokan kohtaaminen on erittäin merkittävä. Luomalla voiman kautta yhteyden Vaojonaan, Asoka auttaa Din Djarinia ja samalla yleisöä saamaan tietoa Vaojonan menneisyydestä. Opimme hänen olleen aikanaan Coruscantin Jedi-temppelissä eri mestarien opetuksessa ja että hänet piilotettiin kloonisodan alkaessa. Saamme myös vihdoin tietää Vaojonan nimen, joka on Grogu. Ja se on nimi. Din Djarinin ja Grogun yhteyttä käsitellään myös jaksossa. Vaikka Din Djarin ei ymmärrä Grogua, on selvää, että heidän välilleen on syntynyt vahva tunnepohjainen side. Kaikkihan me olemme jo pitkään ajatelleet Din ja Vaojonan kasvatti-isänä. On mukava nähdä, että vaikka Grogu onkin ollut tottelematon tuhmeliidi, pitkään sarjan ajan hän kuitenkin selvästi välittää Dinistä. Kohtaus, jossa Din onnistuu saamaan Grogun käyttämään voimaa Asokan epäonnistuttua, on todella sydäntä lämmittävä. Esiin tulee myös Star Warsin esiosista tuttu Jedien sääntö, kielto liiallisista kiintymyksistä. Jaksossa Asoka ei halua kouluttaa Grogua, sillä pelkää tämän kiintymyksen Diniin johtavan menetyksen pelkoon ja sitä kautta pimeälle puolelle, kuten kävi Anakin Skywalkerille, Asokan mestarille. Tämä on itselleni ollut asia, mistä en ole koskaan erityisemmin pitänyt Star Warsin taustatarinassa. Mielestäni se esitettiin esiosissa erityisen kehnosti, saaden jedit näyttämään totta puhuen välinpitämättömiltä kusipäiltä. Tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, mihin tämä sarja kyseisen ajatuksen vie. Koska tätä kirjoittaessani uskon, että tätä olisi mahdollista kehittää vähemmän kylmään suuntaan. Kiintymyksen ja ihmisten välillä tulisi olla positiivinen asia ja mielestäni Star Warsin tulisi viedä tätä tähän suuntaan, jossa jedit hyväksyisivät vaikeatkin tunteensa ja niiden piilottelun sijaan jakaisivat ja käsittelisivät niitä. Ajatus siitä, että menetyksiä pelkävä tekee hermostuksissaan huonoja päätöksiä ei ole absurdi, mutta näiden tunteiden kieltäminen ei ole ratkaisu. Sarjan tulevaisuuden kannalta jakso antaa taas lisää vihjeitä. Selviää, että Asokan tähtäimessä on suuramiraali Thrawn. Itse en ole juurikaan kyseisen hahmon perehtynyt. Tiedän, että ennen Disney-aikaa hän oli vanhojen Star Wars-kirjojen suosituimpia hahmoja. Jopa siinä määrin, että vaikka Disney hylkäsi vanhan kaanonin ymmärrettävistä syistä, he toivat Thrawnin takaisin uusiin kirjoihin ja Rebels-animaatiosarjaan. The Mandalorian-sarjan kannalta oleellista on nyt, tuleeko Asokan ja Din Djarinin polut jälleen kohtaamaan ja johtaako ne molemmat Thrawnin luo. Kyseessä voi myös olla vain heitto Asokan faneille, jotka miettivät mitä hahmo nykyään tekee. En myöskään ihmettelisi, jos Lucasfilm olisikin tekemässä Asokalle omaa sarjaa, jossa hän sitten Thrawnin kohtaisi. Joka tapauksessa tulee olemaan kiinnostavaa nähdä, mitä tapahtuu. Din Djarinille ja Grogulle Asoka antaa taas uuden määränpään. Suuntana on vanhan Jedi-temppelin rauniot, joissa Grogu voisi voiman avulla saada yhteyden muihin jedeihin. Tämä totta kai saa jälleen spekulaation pyörät pyörimään, kuka voisi lopulta päätyä Grogua kouluttamaan. Itse en ole perillä Star Warsin laajemmasta kanonista, joten Luke Skywalkerin ja Rebelsin Ezran lisäksi en tiedä muita mahdollisia jedejä. Mahdollista on myös, ettei Grogu päädykään jediksi ollenkaan. Onhan mahdollista, että hänen siteensä Din Djariniin kehittyy niin vahvaksi, että hän mieluummin ryhtyy mandalorialaiseksi. Yksi asia, mistä mä olen viime aikoina nähnyt paljon puhetta taas, on tämän sarjan kaavamaisuus. Din Djarin tulee uudelle planeetalle ja löytää ihmisen, jolla on jotain, mitä Din tarvitsee, mutta ensin tämä ihminen tarvitsee vastapalvelukseen, jonka jälkeen Din saa haluamansa ja menee seuraavalle planeetalle, missä sama toistuu. Ja mä ymmärrän tämän kritiikin täysin, se voi varmasti alkaa tuntua puuduttavalta. Kuten mun arvosteluissa on toivottavasti tullut selväksi, mä en ole vielä siinä pisteessä. Tää toistuva kaava on mun mielestä täytetty joka kerta erilaisilla riemastuttavilla hetkillä, jotka on vienyt mun huomion pois tästä kaavamaisuudesta. Luultavasti jatkossakin mä olen tyytyväinen niin kauan kuin jaksossa on yhtä hauskaa huumoria, makeata toimintaa ja ajatuksia herättäviä kohtauksia. The Mandalorian osa 13, The Jedi, oli fanipalvelua täynnä oleva toimintapläjäys. Mutta minulle pelkästään hyvällä tavalla. Tuskin maltan odottaa seuraavaa jaksoa. Muistakaa vanhat tutut jutut. Yläpeukku, tilaa-nappi ja sellainen positiivinen ja rohkaiseva kommentti. Ne on paras tapa tukea näitä videoita tässä vaiheessa. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille.